Imekää mun munaa. I am really special cause there's only one of me. Look at my smile, I'm so damn happy other people are dull. Päästä sinä oot nuori paska. Minä en tässä ketään edessäni. Minä olen hallitsija. Minä en ole hallitsija. Orma. Minulla on voimaa. Mulla on enemmän. Me olemme törmäämään. Minä loitsin sut suohomi tällä mun aseella. Minä loitsin sinut suohon tällä aseella. Sinä. Pahoin minä sinut ajan suohon. Nauran sinulle, koska olet nuori ja huono. Nauran sinut suohon, senkin suomyyrä. Sinä et mahda mitään, kun minä sinut suohon ajan, niin siellä onni itää. Sinä lennää suohon! Sinä oot suossa nyt! Minä sinut syöksän manalan sievereihin. Ei, minä lupaan sinulle hyvää nuorta lihaa. Minun 13-vuotiaan siskoni Ainon. Kutsu hänet tänne! Aino! Minä olen Aino! Oot sä se mun uusi vaimo? Vetin vittu!